Meillä Suomessa on 4 eri vuoden aikaa. Mä oon elänyt niistä 160. Jokaisessa vuoden ajassa on oma erikoisuutensa. Syksyllä kerätään satoa ja valmistaudutaan talveen. Talvella valon vähyyden vuoksi olo on hieman sisäänpäin kääntyneempi. Keväällä valo alkaa herättelemään innostukseen ja uusien asioiden kasvuun. Kesällä valo antaa elinvoimaa ja tuo meitä ihmisiä lähemmäs toisiamme. Rikkaus on siinä, että saa kokea näitä kaikkia, jolloin vuoden kiertokulku tuntuu kokonaiselta. Viimeisen vuoden ajan mä oon kuvannut mun matkaani liikkeen, luonnon ja hetkien kautta. Tuu hetkeksi mulle rakkaisiin maisemiin ja nauti näistä vuoden ajoista. Tsemppiä sinne.